kiristyy, niin se on tarkoituskin. Sun pitäis koittaa nyt pysyä. Pois ja heität tuonne laatikolle tai laitat torille. Riittikö sulle? Joo. Anna vai? Juu, anna väistä. Vai ihan päivä. Ihan vähän. Hyvä, mennään sitten tänne seuraavalle. Täällä vasta kelptaa mennä. Moi. Ei ole. Mä kuvaan, moi. Mä kuvaan, moi. Antu siihen kelkan viereen silleen, että varpaat koskee sitä. Jatkat sen tarkkailua. Ei tarvitse kumarella. Nyt keuhkoira. Hieno. Kattoo ihan selkä suorassa. Hyvä. Hyvä. Saat kehua. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Hyvä. Hieno poika. Hieno poika. Hyvä. Sitten teet pieni kävelylenkki tonne, mistä toi kelkka tuli. Hyvä, siitä tänne kävele mua kohti. Tää menet ihan kelkan vieressä ja koira menee mistä haluaa. Jos se menee eri puolelta kuin sitä, niin nostat sit vaan hihmaa, että se ei enää sitä ehdi kelkkaa kolista. Hyvä. Se oli nyt hyvä. Pysähdy! Pysähdy!
hieno. No, mulla on lysti alkaa eilen. Käsipari kyllä niinku jännitti. Vähän oltaisiin tietysti rotu huomioon ottaen kaivattu siellä tämmöisiä aggressiivisia piirteitä, mutta se on aika tommonen luksakko, joka tykkää paljon ihmisistä. Se, niin, mutta siis luonnetestin valossa, että siinä ei terävyyttä kauheasti ole, mitä varmaan rodulle suotaisiin hieman olevan, mutta toimintakyky, eli siinä on toi kelkka ja pimeä huone yhdessä. Kelkassa tulee uhka ja pimeässä huoneessa ei ole mitään uhkaa. No, kelkalla varsinainen toimintakyvyn mittaaminen alkaa siitä, kun kelkka on pysähtynyt, että miten nopeasti se voittaa sen pelon ja menee katsoa, että mikä mörkö tää oli. Ja se pelästyy sitä, mikä on tarkoituskin, vetäytyy sinne sun taakse. Ja aika nopeasti kuitenkin menee sitten katsoa ja sitten se nollaa sen tilanteen ja kapsyy ja se ei enää ole niinku mitenkään järkyttävä. Pimeä huone oli tosi loistava. Siellä me heiteltiin vähän tynnyreitä ja niillä ei ollut mitään vaikutusta, niin se käveli suoraan ja löysi saman tien, että se oli erinomaisen hyvä. Sitten vähän oltaisiin kaivattu noihin molempiin puolustuksiin enemmän semmoista potkua, että nyt se oli vähän semmoinen epäuskonen, että voiko tämmöiset naiset häntä risulla huitoa, että tää nyt ihan väärin tää maailma. Mutta joka tapauksessa toimintakyky +1 kohtuullinen. Kyllä sillä on semmoista rohkeutta, mutta ehkä vielä vähän enemmänkin voisi olla. Terävyys, mitä se tuossa seinässä sit tuumaa, puolustaako se itseään aggressiivisesti, kun sitä uhataan? No ei. Se kattoo kans vähän, se kääntää oikeastaan hyökkäjälle selän ja kattoo vähän epäuskoisesti, että älä nyt ole tosissas. Mutta ei sieltä tuu niinku mitään semmoista puolustusreaktioa siinä. Eikä me nähdä sitä terävyyttä itse asiassa kauheasti missään muuallakaan täällä testissä. Jos sitä koiralla on, niin kyllä se näkyy läpi testin hyvin. Eli terävyys +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Puolustushalu samoin, se on kyllä siinä välissä, mutta ei paljon puhua eikä pukahda. Ihan lopuksi sanoo kerran räy. Ja tietysti kun on iso koira, niin ei siinä silleen varmaan sulta kukaan rahoja veisi, mutta ei sillä ole sillä tavalla ihan hirveän topakkana siinä, että kun tänne vaan ei turpiin vedän. Puolustushalu +1 pieni. Taisteluhalu. No se vähän aluksi hitaasti käynnistyy, dieselmoottori, mutta kyllä se siitä lämpenee ja ihan leikkii. Aika pehmeä ote koko ajan, että ei se niinku ole silleen, että tää on mun keppi, että mä vien tän nyt. Eikä se ihan hirveästi sitä sitten niinku muuallakaan testissä käytä sitä taistelua. Et se on hyvä +2 kohtuullinen kuitenkin. Hermorakenne, no kuormittuu vähän tässä kun testi etenee. Selvästi jotkut asiat sitä järkyttää, niin kuin esimerkiksi toi kelkka, niin jonkun verran, mutta se palautuu kyllä ihan kiitettävän hyvin kaikesta, että eikä sille jää nämä asiat niin kuin silleen päälle.
Se on se perus plus 1 hieman rauhaton. Temperamentti plus 2 kohtuullisen vilkas. Väistöliikkeet on vähän semmoiset laiskemmat tynnyrillä ja haalarilla, että kyllä se nyt silleen katso, ettei se alle jää, mutta vähän on semmonen rauhallisempi kaveri. Plus 2 kohtuullisen vilkas siis, joo. Kovuus, no ei se kyllä sit hirveästi näistä hätkähdäkään, että sen jälkeen kun ne asiat on nollattu, niin ei niissä enää ole sitten mitään. Pimeässä saadaan sillä meidän pienellä kolisterulla varmuutta, että me laitetaan se plus 3 kohtuullisen kovaan. Ei hirveän voimakkaasti, että se on vähän niin kuin, onko se hieman pehmeä kohtuullisen kovan välissä, mutta laitettiin kuitenkin tähän kohtuu kovaan, joskin se on siitä kohtuu kovaa vähän pehmeämmästä päästä. Luoksepäästävyys plus 3, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin, se on kaikissa tilanteissa. Sitä, laukaus varma. Mistään ei saada miinuspisteitä ja loppupisteeksi jää 171 kappaletta. Kiitos. Hyvä, kiitos. Paljon mennyt vielä.